Häkiussasta. Joo, se alkoi mulle, ettei vittu kuttu sitä tänne. Ja just tultiin sillä yli, ei olla vielä armeijan tunnelilla. Tää on tässä kahvion kohdalla, mikä tässä on. Kyrpälää! Oota, jutellaan vähän! Poliisipartio, ei se poliisi ainakaan soittanut. Ei lähtenyt perään. Nyt sä laittaa hanaan tiski, nyt me puhun puhelimessa tossa samalla. Toinen oli ihan paniikissa. Mulle sanoi, että älä kutsu sitä tänne. Tää on helvetin hyvä pyörä, niin kun kääntyy ja... Tää kiihtyykin, kun tässä on turva. Nyt se menee tällä etelän asemalla. Sieltä mistä se tulikin? Moikkuli! Jutellaanko vähän? Ei. En minä purre. Tuo poliisi autokin selän takana. Missä sä oot? Itäästä pohjassa. Ei helvetti. Varmaan kasin kohta. Joo, ei ihan vettä. Mitä huuttaa? Ei oo kypärää! En laita! Enpäs laita! Anna me nyt kittaa parhaansa ton korpella, mulla on tässä tehtävä päällä. Juhuu! Mikähän sulla sitten on? Jutellaanko mukavia vähän aikaa kaksista tuolla padon suunnalla? Ei oikein. Kyllä. Ei. Ei kyllä. Eikö? Ei. Ei. Käyvän juttele ihan nätisti, käyvän vaan juttelee tuolla. Joo, joo, ihan varmasti. Ihan kivasti käyvän. Kyllä, kyllä. Nätisti ihan varmasti. Ja joo, ei nyt ovi auki. Joo, ei auki ove. Ove entäs. Se ei aukee. Mitä te nyt haluatte? Joo, ei käy. Miks ei? Antakaa mulla rauhassa. Se saatit nuo työkaverit jeessa niinkö? Hei, lähtekää nyt molemmat tästä vaan suksiin vittuun. No korpella kyllä me vielä tomaatta. Lähetä. Sulla ei oo auton keulakin vittu rutussa. Pitää vaan varmaan, voidaanko sopia sille, jos me oltais onhan 5 minuutin etumatka, niin sut soittaa tätä ja meidän perseeseen. Heippa! Yksi kysymys. Kysy pois. Kuulin vähän juttu, että miksi
Minkä takia Losti olisi mun perässä sun toimesta? Mitä vittu? Losti sinun perässä? Ei. No ei kyllä ole, jos on, niin ei ole kyllä kauan. Mitä vittua? Mistä sä tämmöstä kuullut? Aika monestakin suuntaan meni. Sitä voit sulle tietenkään kertoa, mutta... Osa sanoa, että sä oot käskenyt ne tulla ottaa mut kiinni, tai niinku muuten jos on. En oo todellakaan käskenyt mitään vittu sinua tulla ottaa kiinni. Joo, minä palaan tähän asiaan myöhemmin. Minä selvittelen tota. Heippa. Joo, mop. Tuntuu, että me ehkä mahdollisesti jutellaan nyt siitä asiasta, ehkä. Niin. Mä vaan justiin äkkäsin. Joo, niin nyt ainoastaan tärkeä tietoksen radio on nyt muuten hiljaisuus. Tormi pitää radion päälle, minä konsentti laitetaan pois, niin kuunnellaan. Onks minä jossain vaiheessa jotain, siis kylillä liikkuu semmoista juttu, että me on laittanut teitä jonkun jakeen perään. Arande. Minkä vitu jake? No meidän entisen asekessun perään. Et ole. No sitä minäkin. Mä me ollaan puhuttu niinku tois sanoin niinku, niin sun kanssa varmaan eniten tässä viime viikkoa, niin sä et oo mitään tommoista niin, missään. No sitä minäkin. Joo, ette oo jakeen perässä, joo hyvä. Se systerin kanssa ette oo varmaan haluttu jutella. Systeri suostui siihen, että minä en sanonut teitä missään nimessä, mutta minä sanoin, että siellä on muutama jenki suuttunut aika kovasti siihen, niin minä se sitten sanoi, että no hän vittu tulee juttelemaan ja minä noudan sen jossain vaiheessa ja sitten viettää pikku henkilevää juttu tuokio sen kanssa. Kyllä. Onks teillä nyt silleen porukkaa paikalla, että tuohon haluttaisiin tehdä sen tänä iltana? Hansi haluaa henkilökohtaisesti sen kanssa jutella, ja Hansi ei ole tässä kaikki paikalla. Onks se tulossa? Ei mitään tietoa. Viittikö sä olla kysyä? Joo, kun mä just, että jos otetaan niin asia ei vaadi välttämättä pressaa, niin minähän pystyn hoitamaan, mutta koska nyt on puhutaan sellaista asiasta, mikä on tapahtunut sillä aikaa, kun mä oon nukkumassa, niin mä en ota mitään kantaa. Joo. Mä silmin, että mitä pittua te ootte taas touhunnut täällä. No sinne, mut pistettiin duunia ja sitten, että... No mitä nyt on ollut? Pärrien pesemistä ja tällaista. Oppa Stormin radioit menevät tuonne tien toiselle porukka, koko porukka tästä ylhäältä. Koko vitun porukka sitten ja toiselle puolelle. Kiitoksia. Mitä vittua teiltä on lähtenyt porukkaan? Oon lähtenyt sen viimeisen leikkauksen jälkeen. Minä soitan jakelle tässä välissä, että sille ei oo mitään hätää. Vastataan se puhelin. Mitä syytä meillä olisi monsentti olla jakeen? Ei mitään, meillä ei ole mitään syytä olla jakeen perässä, sama ei yhtään homma, mitään. Koska se oli, siellä nyt kylällä liikkuu tuu tornohivu, että minä olen laittanut teidät jakeen perään, joka ei pidä paikkaansa. Sain viesti, että se nyt ei justiin kerkeä, niin mä mietin, että olisiko se mahdollista myöhemmin. Sulla on kuitenkin varmaan systeris vittu. Yhteydet myöhemmin. Eiköhän ole, jos ei ole missään muualla menossa, niin enkä minä usko. Oota, minä kokeilla muuta soittaa sille. No morjesta. Oletko soittaa? Joo, ei ole Losti sinun perässä eikä kukka muukka. Minä vaan kuulin juttu, että sä oot sanonut semmoista porukalle. En oo sanonut sinun koskien mitään semmoista. Sinun perässä ei ole yhtään kukka, ihan saat hengittää ja olla rauhassa. En mä ne omaa turvallisuutta ikinä niinku pelästynytkään, vaikka joku Losti niinku jahtaisi minua. Koska ei oo mitään syytä semmosessa. Sinä et oo tehnyt yhtään mitään väärää. Ei sulla niinku mitään niinku, siis ei. Ei mulla oo mitään sinua vastaan, ei kellä oo sinua mitään vastaan. Joo, kysyitkö sitä Lostilta vai? Kysyin, on täällä tällä hetkelläkin ja niinku kaverit oli sille, että mitä vittua. Siellä nimittäin liikkuu nyt kylillä aika isoja tornareita vähän asiaan kuin asiaan liittyen. No niin, sitä kuulemma liikkuu, mutta Losti on kuulemma itse tämän sanonut, mutta en, no ei, en ole sitten Losti, ei ole Losti itse tämmöistä sanonut, sinulla ei ole, sinä voit olla ihan hengittäjä ja olla rauhassa. Mutta jos on ne varmaan etsii vai?
No jos sun kanssa pitää pikku neuvonpitoa, mutta minä en sano, että kuka sitä ehtii, se ei välttämättä mitään ole losti, kuka sitä ehtii. Mutta jos sun itse sanoo, että se haluaa tulla selvittämään se asia, ja se todennäköisesti selviää, koska se itse haluaa tulla sen selvittämään. Justiin, joo. Että ei se niinku henkisessä, me ei voi luvata, että niinku miepien niinku systerin henkeä niinku tärkeänä, ei se ole henkisen menettämässä sen minä lupua. Minä toivon sen, että kukaan ei tässä nyt enää ole. No mitä vittua? Joku soitti saatana josta vittu tuntemattomasta numerosta. Joo. Ai jaken perässä. Miksi vittu mulle ei ikinä kertoa tämmösiä näin? Mun pitäis kuitenkin nyt ehkä vittu... Joo. No niin, haluaa joku kokeilis ottaa päälle tuossa. Niin, ei oo kenenkään meidän kerhon perässä, kenenkään teidän ketään tuutta lähtenyt, niin ei oo kenenkään ketään teidän perässä. Systeri kanssa nyt selvitellä jotta asioita, mutta se systeri on itse suostunut siihen, että selvitetään vaan. Joo, enkä mä hoitamassa kenenkään muiden asioita kuin itteni, omaa asiaani nyt. Joo, ei mitään paniikkiä, ei niinku, siis sinä oot ihan niinku, miksi ois, ei oo, mitään syytä. Ei osaa sanoa kyllä, että miksi, ei no, ikinä niin, tiiä. No joo, mutta ei ole sinun perässä yhtään ketään, en minä enkä jatkoaan muukaan. No joo, ei mitään, kahtella ja palata ja varastella näkemään vielä. Tota, ootsin Juliuksesta kuullut mitään, joku se on päässyt koomasta pois? En osaa kuulla sanoa, pitäisikö varmaan mennä sairaalaan kahtomaan sitä sitten, niin... No, varmaan käynyt sitä joka päivä kahtomassa ja... No, käy ihmettelemaan ja ilottelemaan mullekin, mikä sen vointi. Joo, kahtellaan. No niin, morjesta. Kuka vittu mulle soitti nollon numerosta? Morsentti, jos sä saatat tietää, kuka tää vitu tornereiden levittelijä on, niin vittu etitään se, eikä tarvita toisiamme tätä saatana vittu osoittelemaan. Mitä vittua tänne nyt siis tapahtuu? Siis ei muuttu, kun kukaan muu mieleen, kun tommoista voisi levittää, niin just tämmöinen tuon purppanapyökset. Ketä vittuja niin, ei mullekaan niinku kauheasti tuu mieleen. Niin kun tässä ketä vielä on nähnyt tässä, kun sillä, että meillä on oltu joku yhteinen operaatio, mutta se ketä oli, niin. Niin. Ketä vittuja ne edes on? Vittu lukaritarja näemme, mikä sieltä on silloin pläkiin joskus. Ja... Onks ne nyt saanut jonkun vitun jengikin tänne saatana järjestää? Ollaan Rosees. Niin se. Mehän oltiin teidän pressan kanssa, mulla oli tarkkari ja sitten sillä oli mitä oli. Mehän oltiin sillä vittu munat turppassa vittu kahdesta niitä vastaan. Joo, no mehän härkittiin niitä jo kauan ennen sitten, ennen kuin ne oli mitään virallista. Vissiin. Niin. Nyt sopi taas puhelin. Me ei niitä vaan ne. No morjesta teepä. Morjesta, missä päin herra vaelta? Lostilla. No ei se sinänsä, että ehditkö tossa niinku 15 minuutin päästä tohon... Ota, että minä tiloille. Kenen, teidän vai? Eikö sinun, kun tossa nää mörkö, tai siis marjomaa niin sanotusti. Sillä olisi jotain asiaa sulla. Joo, selvä. Minä tulen. Moi. Joo, no mä. Niin jatkuu ja minä toivon, että tämä myös alkkarin elämä ei ole niin kuin hirmu kauan ennen jatkossa, niin nyt tätä alkaa vitusti rasauttaa. Mä huolin, niin se alkoi mullakin niiden unien jälkeen eilen ihan välittömästi. Joo, tämä nimittäin alkaa niin kuin mulla keittää ihan vittu niin, kuin niin oikeasti vittu yli, että me ei nyt tämmöistä paskaa jaksa ihan kauan. Jopa joo, nämä tornarit on vaan mielenkiintoisia. No joo, näitä tornatarreitahan on ja sitten ja Jakekin sanoi, että tämä on kuultu Lostin kaverilta itseltään kuulema, että joku on jakeen perässä. Me sanotaan, että jakeen perässä ei voi olla kukaan, ei ole mitään syytä. Että kukaan meistä se tunne sitä? No sitäpä se. Minä näin silloin, tulitte ilmoittautumaan, että teillä on kerho sun muuta, mutta en mä sitä sen enempää tiedä. Ja se ei ole paljon puhunutkaan, vaikka ollaan teillä käytössä tai jotain muuta vastaan. Nee. No, eipä se nyt on niinku varmasti. Jaken perässä, voi jumalauta. Niin, sitä minäkin, koska ei siinä ole kenenkään muun perässä. Me sanoin, että kenenkään muun perässä ei ole vittu yhtään kettä, kun systeri ja sitten tuon Korra. Sen Ferraro, ylös. Kuule vaan tulossakin. Tässä kun tässä napata tosta... Tottelit, mä oon sun alempi arvoinen, mutta tottelit kuitenkin. Mä oon sun kanssa tasan. Joo, meikä tuossa kerho on piipahtamassa, niin mietin varmaan sitten takaisin käymään.
Selvä. Juttelet hetken Allusi tän kanssa, että se juu. Au kuule perhana, ei sulla sitä vanhoja kenkiä antaa. On vaan, on varmasti löytyy kyllä, kyllä. Perhana muuten, pelataanko dokkeen? Minä kyllä hävisin jo minun auton tossa. Pelattaa ihmis, pelattaa vaikka risti nollaa kohta. Perhana kun pelattiin noppia, minä hävisin minun auton. Perhana kun oli kusetettu oloa. Perhana lyötiin autosta vetoa ja sitten perhana tiedätkö mitä kävi kun matkalla tänne tuli? Perhana Jarvajeri katkesi ihan krahtia siinä. Perhana ja kaikkia tuommoista. Ootko ajatellu hakea? Mitä perhana? Mene vaan Huhtala siihen. Sulla nyt on tosi vaikeeta. Me ei ymmärrä, että sulla on tosi vaikeeta ja sulla on, minä ymmärrän, että sinä et halunnut itsestä olloseksi, mutta pitäisikö minun auttaa sinun tässä tilanteessa, että sinä pääset pois tuota pahoista oloista, koska minä huomaan, että sinä on oma itsesi, että jos minä voin kyllä auttaa sinä halunnut tuosta pahoista oloista pois, niin sinä et ole ihan oma itsesi nyt. Perhana ollut, minä halusin vaan tulla poikan kanssa ryyppäämään niin, tänne. Niin, ymmärrän, mutta sinä et se Huhtala ole oma itsesi, että jos me saatettaisiin parempaa hoiviin nytten, parempaa hoitoa, että se saattaisi vähän auttaa nyt tässä tilanteessa. Mitä persettä, Allu? No ei mitään, kyllä kaikilla rakkaudella, mutta että nimenomaan rakkaudella. Kato, minä ajattelin, että jos sulle voisi hyvää tehdä tämä. Mitä persettä, Allu? Ei varmasti. Ootko ihan varma? Kato, kun se on perhana, aivan varma, Allu, ei perhana. Ootko nyt ihan varma? Perhana, Alu, pistä ase alas, Alu, pistä ase. Perhana, Alu, anna mulle vaan se ase tänne, Alu, ei perhana. No. Ei oo vanhella. Perhana, Alu, kun pitää rauhoittua nytten. Minä oon ihan rauhallinen, mutta kun sinä perhana. Et oo yhtä omaa itsesi. Minä ajattelin, että jos me laittaisin sinut tehohojon kautta sille parempaa hoitoa. Saataisiin sulla joku aivoleikkaus tehtyä. Perhana, Allu. Ei nyt, ei. Kyllä, koska se et ole yhtään oma ihminen. Et siihen nyt voi tommonen. Huhtala mulukku ei ole tommonen nyt ihan oikein. Perhana, Allu, rauhoitu, ei. Allu, ei. Et sinä ole yhtään oma itsesi nyt, kyllä. Sulle pitää saada parempaa hoitoa nyt kyllä ihan oikeesti. Et siinä voi... Rauhoitu! Ei alu perhana! Et siinä on Huhtala tommonen, että siinä on... Perhana, Allu! Perhana vähän vedin ketamiin ja poikan kanssa perkkeleen... Kele kun leuassa kolisi niin paljon... Perkkeleen... Ei ihan oikeesti ollut, ei nyt perhana. En minä voinut vammaista ihmistä kyllä tappakaan, että kyllä se nyt on ihan... Tule tänne, lyyvä vaikka sinua pesäpallomailalla ohtaa, jos sillä helpottas. Perhana, myykkä minulle pesäpallomailalla, minä voisin olla porttimies. Perhana ollut, anna sinulle oikein pesäpallomaila. Eikö se järjesty? Perhana, kyllä. Nyt okay, se lähti. Noin. Hyvä, jos se siitä tokenisi. Parempi ja perkelen pikkumies. Kummallista. Omien osaamistenne mukaan vetäkää ulos. Tai sitten työntäkää syvemmälle. Kummalta sinusta tuntuu, että vetetäänkö... okei, okay, elikkä... Noniin. Vai ei se vittu. Nyt mä pääsin osuun nennään, missä sillä on ollut nennään aika lukuosalle. Sanoiko ne nyt jotain, miten mä saan tämän parkkimittari pois kuin perseestä? Ei meillä ole jatkokysymyksiä, että haittaako, jos on maksamatta olevia maksuja? Voi vittu. Nyt mä voin ainakin sanoa, että mulla on rikas perse. Et oo jäänyt
perkele parkki vittu niin perussu. Huhtala on mulla kuvisti makkaa maassa vittu ihan täysin vammasena. Ja toinen on parkki vittu niin perussu. Se on niin mitä vittu mie vetä tällä elämältä enää vittu. Meikä me on vittu parempi vittu vaan lähtee täältä saatana poikki. Tuossa on parkki vittu niin perussu. Se toinen on ihan vitun vamma. No niin Huhtala herätys. Oot siihen ihan oma itsesi. En minä sinua ollut. Sieltä vittu hampaat kulkkuu ja perkele. Ai perhana. Ai. Oh, nyt ainakin pikkuleikaa saadaan. Huhtala, olisiko tarkkarikeissi? Olisiko tarkkarihommia? Huhtala! Tykkäät sen tarkkareista? Niistä. Tarkkuuskivääreistä? Niistä. Niin tykkäät sen niistä? Joo. No niin, on se oma itsensä. Hyvä, helvetin hyvä. Kato, saatti Huhtalan mulkvisti takaisin. Mulla oli myös konekivääri. No sekin on hyvä. Mikä vittu sulla oli? Sä olit ihan saatana vammanen äsken. Vittu, mulla on särkeä päätä. No ymmärrän, haluut se purana tai jotain? Joo. Ootko sä oheistella kukkia? Jaa, tällä näköjään. Ota sitä yks tommonen. Suosituimmat viitit, niin täällähän saa jostakin parista mimmistä näköjään 100 tonnia. Enää itse asiassa mimmistä. 100 tonnia. 100 tonnia saa yhdestä mimmistä ihan. Ai joo, kukas se on? Se on meikillä se ex-vaimo. Aa, minkäs näköjään? Ah, no he niin kiimalla ne pikkutukkane. Kato! Hiukset. Viime näkemän mukaan taas olla blondit, ruskeat tai punaiset. En muista. Ja, ei ollut ja punaisia. Minkä värit sinä? Brune. Brune oli. Missähän? Keitten kanssa mahtaa liikkua. No ei varmaan tällä hetkellä keitten kanssa, kun kaikki sitä ehtii. Maan päässä. Huhtala, oot siinä ihan omissa oloissasi. Oi saatana, että sattuu päähän. No pitäisikö sulla ottaa pikku biisseä tosta tai jotakin semmoista pientä? Pitäisikö sä ottaa TPlle, nyt on tilanne päällä, mulla on parkkimittari persessä. Sain tiedon, että Kora on ainakin ketun kanssa laitellut jotta viesti. Onks sulla asetta? Ei tästä nyt tarvii mihinkään, älä vittu heppä. Kaks munapäätä samassa paikassa. Päivä. Mitä sä kuulostat oikein? Joo, tää on kyllä olla täällä, että tarvittiin apua. Kultainen lajikko, mitä kaikki ei osaa. Joo. Sori TP, konstaapelit polville nyt. Mä ehkä saatan tietää, mihin tää liittyy. Konstaapelit. Saanko tätä röökiä rauhassa loppuun? Et saa polttaa, kun he menet polville nyt nimenomaan. Tästäkin on ehkä suori. Mitä sinä oot jutellut Koran kanssa, kettu? Ai mitäkö mä oon jutellut Koran kanssa? Niin. Saanko mä kattoo puhelimestani? Saat, ja minä katson nimenomaan kanssa samalla. Alright. Toi näytti kyllä siltä, että toi otettiin kyllä äsken toiseen suihin, mutta joo. Ei se, mä päätin vähän siltä. Elikkä. Mitä oot jutellut niin Koran kanssa? Kun huomaat, viikko sitten olen kysynyt, että mikä meno. Joo. Kora on vastannut. Maanalla pakoilen seuraavat viikot kautta kuukaudet. Avioero tuossa tuli tosiaan jo puolen vaihto. Minä vastasin 6 päivää sitten, niin mä kattelinkin. Sen jälkeen ei ollut mitään viestiä missään vuorossa. Entäs puhelut? Milloin se on viimeksi soittanut sulle? Onko soittanut puheluhistoria? No, odotapä nyt hetki, katsotaan sekin vielä. Hetkinen, hän on yrittänyt soittaa mulle 7 päivää takaperin. Okei, onko sulla mitään tietoa sen sijainnista, missä on? Ei, mulla ei ole mitään tietoa hänen sijainnistaan. Vittu ihan paskakeissi!
Me onko sun varustevyöpän mukaan? Me ei meitä, mutta sulla on ollut. Tässä se tuohon autolle, niin. Joo, tuo me otan. Kiitos! Me heitän sen tuohon. Ihan vittu paskakeissi oli vittu tämä nyt. Morjesta, missä sinä meit? No morjesta. On kuule tähän kyllä vuorella rauhoittumassa. Joo, me otin sen ketun kiinni ja luin sen tekstiviestin korrakas, mutta ei sitäkö mitään uutta sen. Niin... Ai, okei. No. Joo, tässä katso, kun mä kallan seuraavan vinkin, niin että sieltä niin saattaisi olla jotain, mutta ei sit vissi ollut mitään niin paljastavaa. Joo, mullakin nyt on sitten tasakuu päällä, koska siinä oli sitten toi kettu, keltä minä katoin ne viestit. Ai vittu. Että semmonen kiva pikkuinen oli heti suunnallut, se oli tuossa pohjoisen pajalla, minä kuulin, että on siellä ja minä menin sitten, se oli ollut Crossin kanssa siellä ja Cross oli vapaalla ja kettu töissä ja tosiaan on uhatista laitu ne molemmat polville, niin nyt on taas hakupäin. Vittu, että systeri oli muuten siellä, oot, siis voiko minä tulla käymään sille, missä sinä oot? Siis mä oon Jani ja Juuson kanssa tässä niin vapaata viettämässä, mutta... No, mä joo, nähdään jossain. Ei. No niin, tehdään tälleen, laita vaikka viestiä sitten. Joo. No niin, moi. Joo, okei. Kato. Oh, morjens. Here's the most wanted. Nimenomaan, vittu. Ei vittu jaksa aina välillä kiinnostaa. Täältä on kyllä ihan kieltämättömän hyvät maisemat. Kyllä. Joo, ei sillä ollut oikeastaan tuolla ketukkaan niissä viestilöissä niin hirveästi katsottava. Olisiko se kenties poistanut niitä? No, aseena uhkasi ja katoin vierestä, kun se näytti ne viestit, mitä kaikki sun korrankansa laittanut. Ei, mutta se, että esimerkiksi siellä niitä tommoset, että olisiko voinut poistaa, ettei ole kännykäs mitään just tämmöisen tapauksen takia. No se ei siitä minä nyt en lähtenyt edes vittu kaatomaan. Ei vittu, mikään saatana vitu hässäkkä. Kai enemmän se tietää sieltä. Systeri oli ainakin pohjoisen pojalla. Mutta Hansi on nukkuvas, niin Hansi haluaa sen kanssa jutella henkkohti. Joo. Kuten, että minä pesen käteni tästä asiasta. Joo, on sulle hyvä, että otellaan se Hansi paikalle sitten. Muuten kaikki hyvin. No muuten ihan jees. Pituttaa se edelleen se korrahomo, kyllä meikästä niin kuin varajuusti. Mutta... Parempi fiilis kuitenkin kuin viime viikolla tähän aikaan. No joo, kyllä, kyllä, kyllä. Mutta on minä aika vitu pettynyt siihen korraan, että en minä nytkin ikinä olisi ottanut, että niin tällä jos tehdään. Etenkin noiden ratsiot, niin nehän kato, sehän pasikoi meikästä kaikki piilokämpä tai poliisi. Siis sitä mun pitikin kysyä, kun sanoit, sanottiin vaan niin kun siinä ohi menisin Pekkari silloin, että se on vasikollut kaikki kämpiä tänään. Siis mitä vittua. Joo, siellä oli kämpiä, mitä ei kukaan muu tehnyt kuin minä ja Kora. Se oli vasikon ne kaikki. Jumalauta. No, onni onnettomuudessa, että minä olin vaihtanut jo piilokeppään kämpiä sijaan, että mulla on suuri osa asiasta seifas, mutta niin kuin oma kotiin niin kuin ratsattiin. Ja sieltä lähti nyt jonkun verran, mutta siellä nyt ei hirveästi onneksi ollut. Semmonen tyttö. Kai Kora niinku ymmärtää tässä, niinku, että tuommoisen tämän jälkeen, kun, nyt, kun se on julkista tietoa, niin saattaa olla, että porukka ei halua sitä enää elävänä. Niin, se onhan se. Kun meikäläinen halusi sen elävänä, nyt välttämättä ei Kora enää tule elävänä. Vittu, jos niinku tuonne siellä sutun kämpät on niinku ilmiottu ja näin, niin pakko sit olla jotain mustaa valkoisella, niin. Koska muuta se on laiton kotiin sitä periaatteessa. Vaan huukuuden perusteella. Koska siinä on nimittäin semmonen, että meidän kerralla on perustuskirja. Sen perustuskirjassa kerrottaa oikeastaan kaikki, että miksi kerran on perustettu, sillä kerrottaa kaikista jengistä kaikkea. Kora, minä en ole varma, onko Kora tiennyt sitä perustuskirjassa, mutta onneksi ei poliisit löytänyt sitä. Olisiko se voinut olla kohteena? Ois voinut olla, nimittäin me on kerrottu, että se perustuskirja voisi olla isompi, niin kuin, se on arvokkaampi poliisille kuin meikäläisen aseet.
Marko, kyllähän on poliisi tietää, niin kuin, että minä sinut muutama ase. Sinulla on tunnin päästä 2 vuoden kautta niin enemmän, mitä sinä haluat. Niin. Niin se tässä onkin. Onneksi se vaan se kirja ei kärvätänyt siinä. Pitää ruveta sitten vissiin miettimään, niin kuin, että onko tämä jossain niin kuin, jotain sanotaan, että niin kuin, siis jossain kodilla on pakko olla jotain tietoa. Pakko se on jossain olla se tieto. En minä usko, että se niin kuin yksinään piilottelee yhtä missä. Ja sitten tiedätkö tuo niin todistajan lausunto, mikä se on niin kuin antanut sun kämmistä, kun se on niin lasikonnoja näihin, niin se on pakko olla kirjattuna johonkin. Niin, näin uskos. Yleensä ne pitäisi olla myöskin päivämäärät, koska se on lasikonnossa. Jep. Kun tuntuu, että tässä kaupungissa tuo poliisi ei tunnu hirmu tarkkaan kirjava ihan kaikkeaan. No niin, ei pitäisi olla myöskään perusteita tuomita yhtään mistä, jos ei ole mustaa valkoisella todista. Niin. Hyvä lakimiestä. Kun ei ole lakimiehiä ollut paikalla hirveästi, niin mehän ottaisin lakimiehen tuohon vittu hoitamaan, mutta kun ei ole näkynyt. No jumalauta sekin vielä. Kiimalainen. Moi Kiimalainen, täällä moi. Luka. No morjesta. Morjesta. Mulla on sulle mukava toimitus tässä. Mikä on mukava toimitus? Oota, tää on joku sun vanha prätkängiläinen. Tää on kova suustaa. No. Joku Jake, eikö tää ollut joku teidän nukka? On. Jake on nyt kova puhumaan susta paskaa täällä meille tällä hetkellä. Jake Laaksana. Missä tuo ootta? Mä laitan sulle GVS, mut sä muistat varmaan, tai no, me voidaan tuoda tänne. Sä muistat hyvin, ketä me ollaan. No muistan, joo. Joo. Me voidaan itseasiassa niistä aikaisemmista sopii jotain. Joo, mut. Selvä. Missä tuo ootta? Ei sulle mitään kättä pidempää mukaan, älä sä, eiköhän meillä on tästä nyt vähäsen niin. Joo, selvä. Missä tuo ootta? No, mä laitan tuossa GPS, mulla on tässä Krovella. No niin, moi. Moi. Mulle tuli aika mielenkiintoinen puhelu nimittäin nyt. Jotkut on ottanut Jakeen kiinni, vaikka minä en ole sitä tilannutkaan missä vaiheessa kiinni. Niin se laittaa mulle kepsin, että missä se on. Mielin nimittäin tää on pakko lähteä kaatumaan, että missä vitussa. Ja mitä ne vittu haluaa Jakeesta, koska ei mulla Jake vastaa mitään. Mä tossa kävin tuon pohjoisen pajan, siellä yksi työntekijä tuli mulle kysymään, niin mitä vittua, niin onko mukaan lusti Jake perässä, mä toin todellakaan ole. Kyskynen Jake. Krovella, no vaikka sitä ajakkaa vaikka... Näiden asekessu. Ei, entinen asekessu. Entinen asekessu, niin. Joo. Lähettekö te messi? No itse asiassa on se matkan varrella periaatteessa hyppää pläkkikyytiin. Juu, mä tuun. Itse asiassa mulla on kepsi tossa, niin ajaako joku ton meikäläisen prätkä, niin mie voi vetää teidän karakarra. Vittu se pläkkä ajattu. Ei vaan ajattu. No niin, hyvä. Tehdään tällä. Tässähän meillä on hyvä paikka. No nyt tää ei enää kuulostakaan niin peitiltä. Otetaan vaikka tähän. Ollaan tässä. Tuumia vei loppuma. Mikä helvetin homma? Senkäni. No siis mitä täällä nyt oikein tapahtuu? Minä tiedän. Kova suustaan puhumaan susta tässä. No mitä se höpöi? Minä? Kun meillä nyt enempää ole tälle mitään. Otaako susta siinä jotain paskaa jauhamaan niin? Sulla on sille jotain, mietittiin vaan, ja meillä on sulle muutenkin tässä vähän. No mitä sä nyt sitten oot joka jauhanut? Niin, kerron syyni, miksi minä lähdin kerholta. No, kerro nyt uudelleen sitten. Niin, sanasta. Että sinun kanssa ajan viat, varsinkin viikon loppuisin, ollut niin rattoisaa, että sitä ei jaksa.
Ja eiköhän maailma. Tää on tullut ihan mä voin olla. Jokaiselle, että ei tässä oikein mitään salasta varmaan kyllä ollut. Mä laitan sille. Kyllä mä jotenkin kuulin, että on vammassa tai jotain tällaista. En kyllä tainnut sanoa, mutta jos sä sen haluat ihan sillain sanoa, mutta en oo kyllä sanonut. Joo, joo. Oliko tässä niinku taisi salasta peräti vai? No oot se liittynyt sitten johonkin Kroen porukkaan. Siellä mä pyöri. En minä sitä kysynyt, että pyörit sinä vaan oot se liittynyt niin. Avaan, että sillä aninkin oli sinne tänään sisälle. No ei helvetti! Mitä vittua jakee? Oh! Mä tiedän, että tässä oli jotain kieltoja meinaa johonkin suuntaan. No en minä sitä, mutta sitä mitä mihin tahtiin sä juttelit sitä Karojen porukasta, niin kyllä nyt vähän kuulosti ottaa multa, että se niin on liittymässä kyllä aivan heti. Mulla on niitä hyvä pattaa. No kyllä minä sen tiesin, mutta en minä nyt ymmärtänyt, että niinku sinä niitten kanssa niinku tykkäsit hengailla enempi tai ottaa muuta. Mä ikinä puhuttukaan asiasta. No ollaan niistä puhuttu aika helvetin paljon. Mä oon kyllä mun kanssa puhunut. Kyllä jonkun muu kautta jauhannut niistä. Henkeä ootko nimenomaan, sinähän sä itse juttelit niistä. Mitä vittu? Mitäköhän niistä? Ei kaikkea pysty kyllä muistamaan. Valasen nyt ihmeessä. Niin. No. Mites se Julius vuopi? Älä se on heräily eilen koomasta ja... Ei kai siinä mitään ihmeempiä. No, milles fiiliksellä se on meikäläistä kohtaa? Varmaan aika neutraalit. Ootko nyt varo, että se on neutraali vai jotain pikku vihaa? No sun pitää varmaan siltä itseltään niinku kysyä tarkemmat fiilikset. Ei se on multa oikeastaan mitään muuta kysynyt kuin mitä mä meinaan. Tai Markku sä lähtee jahtaamaan sitä. Mä sanon sille vaan, miksi sä lähtisit jahtaamaan sitä. Eiköhän se on niinku... Niin, no sitä se on sitä samaa. Minäkin on mieltä, että ei mulla ole mitään syytä lähteä jahtaamaan sitä. Niin, että ei kohan ole saanut niinku osansa mä siitä haluaisin... jo, että... Mä haluaisin jo saada tollunkaan. Ei voin tulla siihen. Tää nyt me tullaan kohta. Meillä menee hetki. Juttele, pidä sille hyvää seuraavaa. Joo, mulla on heti. Joo. Mä tästä vapaa lähtemään. Pelkottelemaan johon. Minun puolesta kyllä. Mulla ei oo jakee mitään sinua vastaan. Sinä hoisit sen kerros. Mä varmaan soita, koska Joo, kyllä. Ei mulla oo mitään sinua vastaan. Se on vapaa lähtemään. Ei ollu. Adios. Adios. Tuutko käymään täällä sivumaan? Ei. Joo, mä oon kuullut semmosen jutun, että meidän jengi on pöllinyt teiltä aseita. Kyllä, pitää paikkansa. Joo, ja se oli semmonen, mäkin olin ollut alun perin, mä olin siellä, mihin me pyydettiin sot, mut sit mä lähdin vittuun ja myöhemmin teiltä on viety aseet. Joo. Niin, sanotaanko näin, että ei tule tapahtumaan uudestaan. Että mä pidän sen verran noista jätkistä niinku kirjanpitoa, että vittu jos ne pöllii teidän jätkiltä aseet silloin kun on joku semmonen sovittu tapaaminen. Niin. Ei tule tapahtumaan uudestaan. Se on helvetin hyvä. Arvostan tuota. Joo. Miten ne aseet, mitä ne jätkät menetti nyt sitten siellä, koska siellä ei ollut pelkästään meidän äijä, ketkä menetti aseita. Niin no, ketä kaikki siellä oli? Meidän kerrosta taisi olla 3 tai 4. Lostissa taisi olla 2 kaveria, ketkä menetti. 1 tai 2, ketkä menetti aseita.
kyllä. Sanotaanko näin, että tota, me ei lähetä, tai mä en ainakaan lähde kellekään mitään takaisin maksamaan. Joo. Että tota, et, se on sit voi, jos tota, nää meidän tyypit on jotain vienyt teiltä, mutta sanotaanko näin, että jos ne nyt vie teiltä jotain ja näin, niin sit ne kyllä saa kuulla sit. Et silloin varmaan tota, ne on voinut viedä teiltä aseet ja näin, mutta tota, nyt mä voin sanoa sen verran, että jos ne vie teiltä jotain, niin että ei varmasti vie toista kertaa. Okei. Okay. Tämä kuulostaa hyvältä. Tota, saaks mennä sinun puhelinnumero? Joo, saa. Sano vaan, kun oot valmis ottaa. Mikä sun nimi oli? Nimi? Makemahla. Mikä helvetti se oli sitten? Oliko se joku Rose vai mikä vittu se kertoo? Joo, Larose. Valitettavasti ehkä tää on näyttänyt vähän huonolta teidän suuntaan, mutta tota... Kerron mun numero. Joo, 161. Viiva 7453. 7453. Joo. Minä Volostinko verran sanoa, että jos haluat jotain sitä viime viikonloppuista selvittää, niin selvittävät sitten sinun kanssa. Joo. No tota... nämä meidän jätket on nyt vähän niinku katunut sitä ja ei ehkä halua. No tuo oikeastaan kävi aika hyvin maksuna tuo ketti, jos minä kuulin tuosta jakeesta teidän kautta. Joo. Ja tota... Sanotaanko näin, että tota, et me ei haluta suoraan kenellekään mitään pahaa. Mut jos se korvoja vittu tulee meille, niin sit vittu olkoon ja tietää mitä tapahtuu. No se on oikeastaan aika sama meille. Onko tuo kuski kännissä vai mitä helvettiä tuo ajello noin? Ihan sama, no niin. Kenen? Allu. Joo. Se oli niin se. Olenkin. Mitä vittu väliä silloin? Anna vaan se. No vittu kun ne... Ei jumalauta. Mä soitan sulle ihan just, meillä on tässä yksi toinen homma. Tossa. Se kuka sen sulta varasti sai jo ansaitsemansa sanktiot siitä ja... Eihän piikkiä menee, että toi lähti sulta. Arvostan tätä. Joo. Ei mä näin, että me ei olla mitään parhaa kaveria, mutta ei me haluta ihan niinku... Joo, sanottako näin, että mulla ei ollut ensimmäisenä pääsärkynä hoitaa teidän kanssa asioita. Mulla on vähän muutakin pääsärky, niin kuin varmaan voit hoitaa muut pääsärkyt. Joo, niin. Kiitos. Nimittäin, jos te jostain koranne löydätte, niin mie sen voin sanoa, että mie voi sitä kohtaa meillekin maksaa jo 200 tonnia, jos joku se elävänä sopi kiinni ja toimittaa mulle. Se nimittäin teki sen, että se nimittäin vasikoi. Me on se ainut ihminen, joka on meikällisen piilokämppiä tiennyt, missä on vitusti aseita ollut, niin se on vasikonut ne kytille. Oi, kuulostako vinkin valta. Se on vasikonut ihan kaikki. Sanotaanko näin, että jos me löydetään sen, niin me voidaan auttaa sua sen verran, että me tota, snitsataan se sulle. Joo, helvetin hyvä. Me yes. Toimitetaan se sulle. Hyvä. Jes, kiitos. Ei mitään, hyvä tilaa jatkat. Joo, kuin myös. Onko tää nyt niinku... Tää on minun puolesta OK ja tuohon kätteen. Joo, siitä niin. Jes, palataan. Moi. Make mä tuun sun kyteen. Joo, Liilojen kanssa asiat sovittu. Hyvä. Ja Liilat ehtii nyt sitten kansasta korreille, jos niitä sitä näkyy, niin toimittaa sitten.